Joo, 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 joo
Siis kun sä oot tehnyt se koskaan ennen ole ollut tuota
Täytyy puoli tuntia aikaisemmin. Sulla on ruppeutti sähköä, niin täytyy kantaa tuolle. Mutta ihmiset, jotka omaa pahaa on täällä. Seuraavana Oulainen. Next stop Oulainen. Mä tiedän, missä tuon Lapin yliopisto on. Sitten tuota noin meidän hotelli. Me juna-asema. Juna-asema, niin sieltäkin kävelee vähän tänne. Se oli vaan. Ei sillä ole yksi asema. Mulla ei mene yksi Mistä on Oulainen mulle? Oulainen. Onko ne siis sillä, että jotkut ei jaksanut mennä puhumatta Ouluun? Mistä ne on jäänyt Oulu? Sitten ne on Oulainen, että Oulu? Oulu. Mitä sinulla on?
ikinä. Mulla on aikaa lukea. En tosiaan mun äiti luo, mulla on siellä paljon aikaa lukea. Hyvän tuulinen. Hyvä. Mulla on sitä tehnyt vuosia toinen tämmönen annettavuus. Mä jää mielenkiintoista, mitä tätä ei lue vieläkään. Lue sitten. Ei lue vieläkään. Se nukkuu niin paljon, mulla on paljon aikaa lukua. 93-vuotias nukkuu joka. Kyllä. Vaikka
pureutui teidän tähän opintotukeen tai suunnistumaan? Kyllä ne siis johonkin. Mulla ei mahdollisuuksia. Ja suuressa maailmassa on Englannissa ja tuolla, niin se on ihan yleistä. Siellä on jopa työssä käyvät ihmiset jossain Lontoossa, niin ne asuu sillä, että niillä on kaikilla oma makuuhuone. Joo, kyllä. Ei siis, mä tykkään itse henkilökohtaisesti asua jonkun kanssa. Mä en nyt elämäni aikana oikein silleen horjuntunut tai päässyt. Mitä? Next stop, Vihanti, Raahe.